Tervetuloa TPS Happeen lehdistötilaisuuteen. Tänään paikalla Happeen puolelta Seppo Pulkkinen, Jaska Kunelius Tepsin puolelta, sitten päävalmentaja Perttu Kytöhonka ja Lasse Paju. Tänään mentiin aika lailla vuorotahti noiden maalien merkeissä. Lopussa loppuksi sitten Tepsi teki ensin ja sitten Happe teki perään ja jatkoaikakin pelailtiin, mutta parempaa ei tänään löytynyt. Seppo Pulkkinen, mitäs tällainen, sanotaanko hurlumhei-meininki, niin miltäs näytti tänään? No kyllähän se aika, sanotaanko, se näytti sieltä hurlumheiltä juuri niin kuin mainitsit, eli toi oma pää oli kyllä luvattoman heikko. Ja sitten näitä huolimattomuusvirheitä tulee, vaihtorikosta, tämmöisiä näin, ihan tyhmiä tuota virheitä, jotka on kyllä raskaita. Ja lopussa meillä on ylivoimaa ja näin, ja hoidetaan kaverille maali siitä, niin nämä jää kyllä kaivelemaan kovasti, mutta kuitenkin pinna on parempi kuin ei pinna. Onko sinulla jotain lääkkeitä, sitten en tiedä, mistä mahdollisesti tämä johtuu vai onko tätä tapahtunut aikaisemminkin? No kyllä Happeilla on vissiin kerran aikaisemminkin viime kaudella sattunut tällä, että on tullut vähän enemmän maaleja. Se, että niitä taisi tulla joku melkein 200 viime vuonna, että yritetään nyt pitää vähän pienempänä tänä vuonna, mutta töitä näköjään vielä riittää. Jes, kyllä, kiitos. Sitten Kunelius pisteli tänään 3 maalia. Ei taida ihan joka päivästä kuitenkaan olla, vaikka kuti ainakin tänään uppo verkon perukoille niin sanotusti. Niin kerro vähän noista maaleista ja kommentit pelistä. Viimeksi E-junnuissa Saarijärvellä tullut 3 maalia samaan peliin, mutta nyt pallo liikkui hyvin ja uskallettiin, niin kun se pelitavan vahvuus on ollut aina se, että pakit uskaltaa nostaa niille ja niille pystytään pelaamaan, niin tänään tuntui, että meillä oli ekaa kertaa tällä kaudella hyvin se pakka siellä lähellä ja pakille tuli vetopaikkoja, mutta sitten se kyllä korreloitui myöskin siihen, että sitten pakit ja hyökkäät oltiin myös puolustuspäästä, että en tiedä. Mutta omat maalit nyt oli ihan, ne oli hyvin pelattu ja kerrankin lähti vetoakin sinne, mihin yritti. Jes, kiitoksia. Se lämmitti ainakin Jaskan mieltä. Mitä otetaan sitten Tepsin puolelta, Perttu? Tänään tosiaan näytti jo hetken aika hyvältä siinä loppuun, että pääsitte tekemään just ennen oikeastaan pelin loppuun vielä johtomaalin, mutta sitten periaatteessa melkein kaikki valu käsiin, mutta jotain sentään jäi tänään käteen, kommentit pelistä. Joo, oli tommonen tosiaan varmaan kaksi aika samantapaista joukkuetta, että sillä pyrkii aktiivisesti pallolla pelaamaan ja paljon nuoria jätkiä jengissä, että vähän mentiin tunteella tosiaan vuorotahtiin tänään, ei se mikään häikäisevä esitys ollut, oli se meiltä selvästi parempi mitä me eilen Hämeenlinnassa esitettiin. Alku oli luvalla sanoen heikko, ei tultu oikein pelaamaan ja kaveri pääsi aika helposti siinä pikkasen orastavalle karkumatkalle. Oli tärkeä, saatiin pelin tasoon nostettu 10-15 minuuttia ekassa erässä ja sen jälkeen se olikin sitten aika tuommoista tasaväkistä. Silloin kun meillä pelirohkeus riittää tuossa pallollisessa pelissä ja pistetään sitä niin kun uskalletaan laittaa vähän ykkösellä liikkeelle ja viisikon kanssa se palloton työ vielä toimii siellä, niin kyllä me silloin pystytään luomaan paikkoja, joka kerta näin kävi, mutta vielä ei olla riittävän hyviä siinä, vielä on tekemistä omassa päässä, 8 meni omiin, eilen meni 8 ja onhan siinä sitten tietenkin, en rupea sen kummemmin taktisia analyysejä tässä, täytyy aina katsoa peli ensin ennen kuin fiilis on usein vähän väärä, mutta tietenkin harmi, että kaveri tuli vielä tasoihin, mutta mun mielestä joukkueelta aika hyvä nousu 3, ellei vai oliko 4 kertaa niin kuin tasoihin takaa, niin siitä kiitos joukkueelle ehdottomasti. Kiitos. Otan Lassen kommentit tästä vierestä vielä. No, Perttu tuossa vieressä sanoi, että ei oltu ihan alussa oltu hereillä, niin mitäs pelaajan näkökulmasta näet sen, että mitä itse voi tehdä ja toinen kysymys vielä siihen perään heti, niin millaisen tuollainen, kun vähän tunteet selkeästi kävi kuumana, niin miten tuollaisessa fiiliksessä on pelata? No, itse ainakin tykkään pelata, kun on fiilistä tunnet peliset. Paljon mukavampaa. Mikäs toinen kysymys oli? Alkulämmittely paremmin vai? No, en mä oikein näe sillä alkulämmittelyllä niinkään väliä. Ehkä siitä, että kuka tekee niitä alkulämmittelyssä jalkapallomaaleja, niin se ehkä peli kulkee paremmin. En tiedä. Jes, kiitoksia. Seuraan kerran kotiotteluiden merkeissä jatketaan sitten ensi viikon maanantaina, kun Lovisan Tour tulee tänne vierailemaan. Meidän osat lehdistötilaisuus on päättynyt. Kiitos.